Me ollaan nyt Jakkuvärkin koirametsässä Porissa. Me ollaan Katri ja Reima Laaja. Me ollaan tämän Jakkuvärkin koirametsä Oy:n yrittäjiä. Nimensä mukaisesti koirametsä on tarkoitettu koirille ja tietysti koirien omistajille. Ja se on tarkoitettu sitä varten, että täällä voidaan aidatulla alueella turvallisesti ulkoiluttaa koiria vapaana, jotta ne pääsee sitten toteuttamaan luonnollisia erilaisia tarpeitaan. Koirametsää pääsee varaamalla netistä ajan. Sieltä löytyy Asiodatan toteuttama varausjärjestelmä, joka on integroitu Aploi Cumulus-sovellukseen. Sen jälkeen, kun on varauksen maksanut, järjestelmä lähettää mobiilisovellukseen digitaalisen avaimen, jonka kautta sitten saa koirametsän pääportilla olevan Aploi Cumulus-lukon auki. Asiointegraatio varausjärjestelmä on helpottanut siinä mielessä, että koska tämä on meille sivutyö, niin kaiken täytyy tapahtua mahdollisimman automaattisesti ja siten, että meidän ei kesken päivän tarvitse lähteä avaamaan portteja, vaan voimme luottaa siihen, että järjestelmä toimii ja on nykyaikainen ja ajan tasalla oleva. Tästä Aploi Cumulus-lukitusjärjestelmästä kuulimme Asiodatan kanssa, kun keskustelimme tästä varausjärjestelmästä ja heidän ehdotuksestaan. Tutustuttiin siihen ja todettiin, että koska me ollaan täällä keskellä metsää, tämä oli semmoinen hyvinkin niin kuin luonnollinen valinta, toimiva valinta tänne meille. Tähän mennessä me ollaan saatu käyttäjille pelkkää positiivista palautetta ja muun muassa yksi käyttäjä kertoi näin, että jos hän onnistui lataamaan mobiilisovelluksen ja käyttämään sitä täysin ongelmitta, niin silloin sitä osaa käyttää ihan kuka vaan. Eli todella tyytyväisiä on meidän käyttäjät. Avaimeton lukitusjärjestelmä on tuonut mukanaan sen, että meillä ei ole murhetta siitä, että avaimet hukkuu, ne katoo tai täytyy vaihtaa lukkoja sen takia, että joku pudottaa tänne koirametsään sen avaimen. Yhteistyö Aploin kanssa on ollut hyvin sujuvaa ja meillä on muun muassa käyty paikan päällä esittelemässä tätä tuotetta ja sen toimintoja, ja se on helpottanut se päätöksentekoa, ja olemme tehneet kyllä aivan oikean päätöksen.